Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo, me lähdettiin nyt tämmösen vähän extempore reissulle, eli me varattiin yöjunaliput Rovaniemelle. Joo, nyt saadaan istua junassa sitten 11,5 tuntia ja otettiin nyt tämmönen pieni hytti. Ois ehkä voinut ottaa sen makuuvaunun. Joo, no, anyway. Säästösyistä. Niin. Joo, mutta eiköhän me tää pärjätä. No, joo, pärjätä. Siis, joo. Niin, ollaan menossa käymään tuolla Joulupukin Pajakylä Suomen aamupäivällä. Ja sit me lähdetään siitä tonne Rovaniemen keskustaan näiltä näkymin tonne kauppakeskus Revontuleen. Ja sit käydään siellä syömässä ja shoppailemassa. Ja sit lähdetään huomenna 5:30 takas etelään sitten täältä. Nopea viikonloppureissu. Joo. Joo, mutta me nyt tässä näin yritetään asettua tänne meidän hyttiin, niin palataan sitten varmaan huomenna aamulla, kun... Joo, kuvataan sitten parhaat palat reissulta. Yes. Me ollaan nyt päästy perille tänne Joulupukin Pajakylään ja täällä on aika kylmä tuuli ja sataa vähän lunta, että täällä on kyllä aika kylmä, mutta onneksi meillä on aika paljon vaatteita päällä. Meillä on tässä nyt pari tuntia aikaa olla tässä Pajakylällä ja sitten me lähdetään tonne keskustaan, niin tosiaan sinne kauppakeskukseen, niin meillä lähtee bussi tossa pari tunnin päästä, niin me pitää ehtiä siihen, niin me nyt sit kiertään tää silleen pikaisesti läpi. Joo, ja matka meni ihan hyvin. Nukkuminen jäi kyllä aika vähin, ettei siinä kauheasti unta saanut, mut... Joo, ensi kerralla vois ottaa sen makuuvaunun kyllä. Joo, mut ihan hauska tämmönen pikku extempore reissu. Jep, mut hei, lähdetäänkö me kiertää niin hitaan sitten kaikki katsotaan. Kyllä vaan. Niin, nyt ollaan sitten Pajakylästä tultu tänne keskustaan ja käytiin tossa jo kauppakeskus Revontulessa kääntymässä ja sitten käytiin syömässä Pierburgerissa. Nyt mennään takaisin tonne kauppakeskukseen vielä ja tällä hetkellä ollaan tässä Lordi-aukiolla. Mä luulin, että täällä on niinku joku patsas tai jotain, mutta eihän tässä niinku oo. Niin, tässä on vaan tämmöstä. Ollaan päästy takaisin junaan ja lähdettiin Rovaniemeltä kotia päin. Juu,
Me ollaan tossa aamulla about puoli 7 aikaan tuolla Helsingissä, niin sit jatketaan siitä vielä vaihtojunalla kotiin päin, niin missä sillä. Joo, tää oli ihan tämmönen hauska reissu. Juu. Niin oltiin tossa noin 1 päivä nyt täällä napapiirillä ja silleen, niin tuli nyt vähän nähty, millaista täälläkin sit on. Joo, ja se oli se joulupukin Vajakylä kyllä ihan erilainen, miltä se näyttää niin kuin missään videoilla. Että kyllä se kannattaa käydä, jos on mahis. Joo. Se näkee, millainen se oikeesti on. Ja yllätti sekin, että miten isoin noi kaupat tuolla on, kun oltiin tuossa kauppakeskuksissa. Niin. Juu. Että kyllä siellä oli niinku, jotkut vaateliikkeetkin oli paljon isompia, mitä niin jossain Helsingissä. No niin jo. Oli ihan hauska nähdä niitä. Mut joo, ei tässä varmaan sit sen kummempiin. Niin, me koitetaan tässä jollain konsti saada unta tänä yönä ja siitä sitten editoimaan, kun pääsee kotiin. Niin. Jep. Mut ei mitään, niin me palataan sitten taas seuraavalla videolla. Se on morjesta. Heippa.